Maaningalla ja musta virta. Tulisiko nimi siitä, että vesi on aika tumman pohuvaa? Ihan kunnon virtaus tässä on. En tiedä milloin tää silta on rakennettu, mutta sitä ennenhän tää on ylitetty lossilla sen perustukset, sen laitorin perustukset näkyy tossa suoraan edessä. Joutsenten ääntä kuuluu, mä lähden niitä katsomaan. Tulin itse asiassa katsomaan, olisiko ollut merikotka täällä, koska sen näin viime keväänä. Mutta lintutornista ei näkynyt mitään, ei ollut myöskään semmoista ruokintapaikkaa, mikä oli viime vuonna. Eli siinä oli varmaan kalan jätteitä jätetty ja sehän houkutteli merikotkaa sitten. Nyt ei ole näkynyt. Tässä on tän entisen lossin pohjoisranta. Joo, lossiyhteys ennen siltaa. Tästä se lähti ja eteläranta häämöttää tuolla kaapelikyltin oikealla puolella. Ajan patinaa havaittavissa. Hornetin jyly kuuluu taustalta, mutta tässä on aika mielenkiintoinen tämmönen luonnon taideteos. Rengasmuodostelu. Noniin, Kapuusin sillalle. Silta on rakennettu näköjään 1975. Eli 50 vuotta sitten. Nyt katsellaan sillalta. Olisiko tää kutakuinkin itään? Ja tuonne päin sitten ilmeisesti länteen.